Den Haagista. Mittauspäivä. Tänään mittaillaan veneet ja sitten käydään vetää 3 tuntia vesireeniä tuolla paikalliseen vaatimaan. Vähän videon välityksellä päivän tulee. No niin Anton, punnitus edessä. Miltä nyt tuntuu? Jännittää. Joka pelätyn kungfun taitaa, voisteet kaikki voittaa. Lyöt rikki vaikka kivistä aitaa, sua kaikki kunnioittaa. Muuta puolustusta en, mä tarvi kuin vain sen. Joku hyökkää takaa, maassa hän pian makaa. Taito kiinalainen tää, ei häviölle koskaan jää. Iskut, potkut, jotka teen, osuu aina kohdalleen. Joka pelätyn kungfun taitaa, voi esteet kaikki voittaa. Lyöt rikki vaikka kivistä aitaa, sua kaikki kun